saisiko tämä maalle tehdä tuon tämän? Kuppa. Tota, kyllä se onnistuu. Voit tehdä, tulee aivan vappasta. Joo, kiitos. Mihin mettään siis me osaamme? Tuonne saamelaisten vanhaan mettään. No, lähde vaan, mutta sillä kummittelee. Kas kummaa. Taas yks marista pitkästä aikaa. Ihmettelet, minne se sanoo menevänsä? Saamelaisten mettä. Entä jos se löytää sen ruumiin, kun tapaisin on 3 vuotta sitten? Vittu. Se ilmoittaa koko kaikille. Koko seudun. Poliisi. Hullu! Kävikö sulle mitenkään? Mitä täällä tapahtuu?
hetkellä. Ha! Thank you.